Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Lyhyt laukko numero 5, Run for the Hills. Sisältä hyvin matkaan 1 Paddock's Crazy, ulkoa 7 Drive. Ja 7 Drive painostamaan kärkiä vasta, kunnes se laukka yllättää, kun kaare koittaa Drive laukalla ulkoradoille. Johtavan kannassa näin ollen 2 BVT Hope ja sisältä on päässyt nousemaan toiselle 8 Uptown Kemp, jolla Kimmo Kemppi ajaa kohti johtohevosta. Neljäntenä ravaa kaarteissa 3 Richard Halm, tuntumassaan 6 Tropical Vice. Ja kun ollaan ensimmäisen kerran takasuoralla, johtopaikka vaihtuu 8 Uptown Kemp, uusi johtonimi ja merkkaa avauspuolikkaan ajaksi 20,7. Takana seuraa 1 Paddock's Grace ja sisällä 3. 2 BVT Hope. 4. ravaa 3 Richard Halm, jonka Risto Väre vaihtaa toiselle radalle ensimmäiseksi. Sen pusero liimautuu 6 Tropical Vice. 4. sisällä 10 Spitfire. Toista rataa pitkin ravaa 3. 4 Stone Games Vince. 4. ulkona 9 Napoleon Fortis. 5. ulkona 5 Run for the Hills ja porukan päättää 7 Drive. 3-vuotiaat etusuoralla, 8 Uptown Kemppi ja Kimmo Kemppi tahtiin ajassa 22.9 täyteen tulee tonni ja Pekka Korpi iskee häneltä 5 Run for the Hills vauhdilla siihen kärin ulkopuolelle, kun kirilenkki käyntiin. Tähän reagoi Kimmo Kemppi johto paikalla ja pitää asemistaan kiinni, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Etukaarteeseen 1 Paddock's Grace johtavan takana ja vauhtia tulee hetkessä lisää. 3 Richard Halmon toisella, takanaan 6 Tropical Vice, sitten 2 BVT Hope, jolla Tuomas Korvenoja pyrkii nostamaan toiselle. Sitten toisella 4 Stone Capes Win, sisällä 10 Spitfire, mutta kärkikaksikko vetää vauhdilla. 8 Uptown Kemper, rinnalla 5 Run for the Hills, 14.6 kolmas väliaika. 1 Paddock's Grace ei pysy kärjen tahdissa. 3. näin 3 Richard Halm, ulkopuolella tuntumassaan 6 Tropical Vice. Sitten 2 BVT Hope, takaa parantelee 9 Napoleon Fortis. Kun 3,5 metriä matkaa maaliin, kärjessä kinastelevat edelleen 8 Uptown Kemp, 5 Run for the Hills. Sen kärkiparin tuntumassa 3 Richard Halm, 4. 6 Tropical Vice, muut kaukana kärjestä, kun ollaan loppusuoralla kärjessä sitkeästi 8 Uptown Kemp. 5 Run for the Hills kakkosena, sitä haastamaan 3 Richard Halm, 4. 6 Tropical Vice ja Richard Halm sisäkautta kakkosmatsissa voittoon 8 Uptown Kemp. Neljätoista viimeiset 500 metriä. Lähdön 3 esittelyyn 10 minuuttia. 7 Drive hylättiin liioista laukoista. Lähdön 2 voittaa 8 Uptown Kemp, Kimmo Kemppi ajalla 18.3.
Esittäytymään saapuu toisen lähdön kolmivuotislähdön voittanut 8 Uptown Camp. Hevosen on kasvattanut ja omistaa Ravitalli Kemppi Lahdesta. Markku Nieminen valmentaa ja ohjaksissa Kimmo Kemppi, Suvi Himanka hoitaa. 18-3 voitto tulosura aukeaa tässä Uptown Kempillä voitokkaasti. Lämpimät onnittelut. Tuloeristys 8 Uptown Kempe, 3 Richard Halm, 5 Run for the Hills. Kimmo Kemppi, mies, joka tänä vuonna täytti 50 vuotta ja voittomäärä muuten lähestyy 50, 48. voitto. Onnea, Kimmo. Kiitos paljon. Hyvä varsa. Joo, täällä on ollut aika paljonkin ongelmia tuossa kaksivuotiskaudella ja se on sen takia näin myöhäinen, mutta kyllä se tuntuu ihan lahjakkaalta, että sillä on ihan selkeä tähtäin vaan nelivuotiskauteen. Miten se volttikuviot ja tällaiset ura ensimmäinen startti kuitenkin varsalla kyseessä, niin miten ne sujuvat? No selkeästi paremmin kuin Tampereella täällä, että voi olla, että jopa oli onni, että meillä oli tuossa hevoset edessä, että se on vähän ehkä hätäinen siinä alussa vielä, mutta tänään meni kaikki hyvin. Nopeasti keulaa, mutta Pekka Korpi teki kovan atakin. Miltä se tuntui kärryillä? No joo, tietysti hevonen oli ehkä vähän hölmistynyt siinä, että 1-2 tuli niin nopeasti temonvaihto, mutta joutui muutaman kerran hoputtamaan sitä, mutta ei meillä kyllä tilanne oli ihan hallinnassa koko ajan. Minkä tuntuinen varsa tämä on nyt, jos ajatellaan, siinä on kuitenkin vielä ikäluokkalähtöä esimerkiksi Kymenlaakso ajo tällaiselle suht aloittelijalle, niin onko realistinen haave? Tälle hevoselle niin mä luulen, että me ei välttämättä ajeta sitä. Katsotaan, miten se palautuu tästä ja me keretään ajaa yksi startti siinä välissä, että katsotaan, miten se menee eteenpäin, mutta että ei ole ollut suunnitelmissa, vaikka se on maksettu sinne, mutta että nämä hevoset osaa välillä yllättääkin. Kun siis päätöksessä Utamaro Kempe, eikö se ole se, jolla pitäisi Kymenlaaksossa olla sana sanottavana? No toivotaan, että se on se menee hyvin avonaiselle vehkeelle ja korvat kiinni ja se on myös vähän lapsellinen ja isokokoinen hevonen, joka vaatii vielä vähän niin kuin voimaa lisää, mutta että toistaiseksi asiat on mennyt siihen suuntaan, mitä me ollaan haluttu ja tänään on tietysti vähän hankala paikka, siellä tulkoot lähtee ja ensimmäinen auto lähtee, mutta että saa nähdä. Käytetään Kimmo vielä tilaisuus hyväksi, kun sinut saatiin tähän podiumille. Kerro vähän, minkälainen tämä ravikuvio sinä olet satsannut tietysti vuosikausia, vuosikymmeniä raveihin ja nyt ajat itse, Markku Nieminen treenaa, niin mikä teidän tämä kuvio on? No se on just sellainen, että mä käyn auttamassa tallilla ajamassa hiittiin ja yhdestuumin koitetaan päättää, milloin hevosta valmiita tulee radalle ja vähän suunnitellaan, että miten ne voitaisiin niin kuin kilpailuttaa, että jokainen hevonenhan on yksilö ja vaatii niin kuin vähän sitä suunnittelua. Onnea vielä kerran tästä voitosta ja tsemppiä siihen toiseen koitokseen. Kiitos paljon. Kunnikerroksella vielä Uptown Kemp ja Kimmo Kemppi. Reilut 3 minuuttia esittelyyn. Onnittelut vielä voitosta.
totulokset